Tänä aamuna heräiltiin täältä Tabasalun Loudussöpperadan parkkipaikalta. Tultiin viime yönä myöhäisellä lautalla yli Tallinnaa ja mietittiin, että missä tässä olisi hyvä jäädä yöksi. Ei haluttu jäädä ihan sinne keskustaan. Oli ajatuksena, että kunhan on kauppa lähellä, että saadaan aamiaista ja päästään johonkin rauhalliseen paikkaan. Niin täältähän löytyikin tämmöinen tosi kiva ulkoilualue. Ja tässä me nyt sitten ollaan. Täällä itse asiassa tuolta näkyy toi parkkipaikka taustalla, eli ihan tämmönen hyvin simppeli parkkipaikka, ei mitään sen kummempaa. Ja täällä meillä on sitten toi kartta, siinä on tommosia 3,5 kilometrin tommonen kävelylenkki. Ja sitten on tommonen pidempi joku toinenkin lenkki, mutta katsotaan, lähdetään pyöräilemään sinne ja kurkataan, että mitä sieltä löytyy. Jos haluat kurkata karttaa tarkemmin, niin paussaa tähän, niin pystyt katsomaan. No niin, lähdetään sitten menemään. Kurkataan, että minkälainen paikka tää oikein on. Täällä on tämmöisiä perinteisiä eestiläisiä grillipaikkoja, on katettu pöytäryhmä, on grilli, siistit hienot paikat. Eli tänne voi tulla tekemään sapuskaa, eli tämähän olikin ihan tässä tämän parkkipaikan vieressä. Täältä taitaa avautua näkymä oikeastaan Tallinnaan asti. Tuolla näkyy jotain noita sataman alueita vielä ja onpas aika upea. Ollaan suht korkealla, mutta hienot näkymät. Ihan reunalle en kyllä uskalla mennä. Jatketaan matkaa. Katsotaan, että mihin me oikein tullaan. Me ollaan nyt tuolla melkein päädyssä tätä rataa. Eli ei tää pitkä tosiaan ole, että toi 3,5 kilometriä tossa on, mutta onpa niin kaunista. Käydään kurkkaamassa vielä tuolla. Tossa on joku tommonen graffittirakennus. Ja se yksityisalue siinä lukee. Katsotaan, mihin me ollaan tultu. Näyttää rannassa olevan jotakin kylttejä. Katsotaan, nyt täytyy sen verran laittaa kyllä kameraa pois, että pääsee tuon alamäen menemään. Täällä näyttääkin olevan leikkikenttä ja
Jaha, tuolla on jotakin no jotain hirsiä vai mitä ne on. Ja täällä on kuntorata. Ja tuolla on taas pöytäryhmä, että missä pystyy istumaan. Ei täällä tainnut sen kummempaa nyt olla. Kurkataan tonne, että mikä se leikkikenttä tuolla oli. Täällä on tosiaan nyt tämmönen leikkikenttä. Tuossa on lisää tommosia kuntopisteitä ja tuonne näköjään jatkuu ilmeisesti sitten tämä ulkoilureitti. Käydään siellä vielä kurkkaamassa. Voikin olla, että se loppuu jo tässä. Jatkuuko siellä? Rappuset rantaan. Käydään kurkkaamassa. Pyörillä ei taida päästä sinne, mutta kurkataan miltä siellä näyttää. Paluun ratas käekorvalle, eli ei saa ajaa. Pitää taluttaa. Ohja taluttaa pyörä. Kyllä siitä pääsee kävelemälläkin, mutta tai siis pyörälläkin, mutta kunhan taluttelee. No, tähän on hyvä tällä kertaa jättää video. Tultiin tänne alas rantaa ja niin aika hulppeet kivat maisemat. Niin katsotaan. Täältä ei varmaan pyörällä pysty sen kummemmin jatkamaan eteenpäin, mutta käydään kurkkaamassa. Kyllä tänne joku polku lähti, mutta siellä voi olla vähän kivikkoista. Ollaan näin alhaalla rannassa. Mut hei, kiitos kun kattelit videon ja niin jos tykkäsit, paina peukkuu. Ota kanava seurantaa, niin yritetään laittaa lisää videoita jossain vaiheessa taas. Nyt täytyy sen verran ottaa takaa. Siis sanoin äsken, että ei täällä ei varmaan nyt ole mitään. Mutta täällä on todella hieno tämmönen pieni polun pätkä, mikä johtaa tonne rantaan. Ja siellä mä voisin kuvitella, että aurinkoisena lämpimänä päivänä olisi aika upea ottaa pieni eväspiknikki. Kattokaa nyt tätä maisemaa. Täällä on ihan huikeeta. Selkeästi vesi on ollut jossain vaiheessa korkeammalla. Tää on vähän märkä tää pohja. Mutta ainakin nyt pääsee kävelemään oikein hienosti. Mutta kattokaa nyt tää upea paikka. Menen tosta märästä kohdasta yli, mutta täällä on ihan mahtava tämmönen paikka, missä pystyisi istumaan piknikille ja viettämään kivan päivän. Katsotaan, kun päästään täältä kiviltä noille hiekalle, niin tässä on mukavampi kävellä. Mutta tässä kyllä aivan upea. Täällä on tosi rauhallista ja mukavaa. Suorastaan miellyttävää. Hauska. Kyllä tänne kannattaa tulla katsomaan. Suosittelen Tabasalun ulkoilualueita. Tuolta mä täällä on pinnin. Mä en tiedä mitä tehdään. 1, 2, 3. Hop. Hop. Sillä päin. Miten sä pääsit siitä seisoo? En tiedä. Musta kuva.